valtiovallan tervehdyksen ja juhlapuheen tähän juhlaan tulee pitämään peruspalveluministeri Susanna Huovinen. Tervetuloa. Arvoisat juhlavieraat, hyvät vanhusten viikon avajaisiin osallistujat, tekisi mieleni ensin sanoa, että kylläpä oli upeaa musiikkia, joka kyllä ainakin tuossa eturivissä pisti kintut vipattamaan, toivottavasti myös siellä salin perällä. Aluksi haluaisin toivottaa erinomaista vanhusten päivää, jota niin kuin olemme kuulleet, täällä vietetään 60. kertaa. Haluan käyttää tilaisuuden hyväkseni ja lämpimästi myös kiittää Vanhustyön keskusliittoa siitä pitkäjänteisestä ja osaavasta työstä, jota olette tehneet kaikkien näiden vuosikymmenten aikana suomalaisten ikäihmisten parhaaksi. Ja tietenkin toivon työllenne mitä parhainta menestystä. Hyvät ystävät, on ilo päästä tuomaan valtioneuvoston tervehdys tänne Mikkeliin ja tähän arvokkaaseen pääjuhlaan. Vanhusten päivä ja vanhusten viikko ovat hyvin perinteikkäitä tapahtumia, ja tähän aikaan vuodesta järjestetään monenlaista mukavaa eri puolilla Suomea. Tämä on tärkeää, sillä tarvitsemme kyllä yhteiskunnassa laajaa keskustelua ikäihmisten asemasta, vaikutusmahdollisuuksista ja palveluista. Aloitan siteeraamalla tuntemattoman runoilijan tekstiä. Hän on kirjoittanut seuraavasti, sitaatti. Kohtele minua hyvin sitten, kun en enää muista nimeäni. Sitten, kun aikuiset lapseni ovat kasvaneet muistoissani pieniksi jälleen. Sitten, kun en enää ole tuottava yksilö, kohdelkaa minua silloinkin ihmisenä. Sitaatti päättyy. Peruspalveluministerinä saan usein vastata myös kysymykseen, millaista vanhuutta toivoisin itselleni. Runon teemaan liittyen olen usein toivonut, että en koskaan joutuisi vähättelevän ja välinpitämättömän asenteen kohteeksi. Uskon, että se on monien muidenkin toive. Tuntematon runoilija sivuaa myös hyvin läheltä tämän vuoden vanhustenviikon teemaa, joka on ajankohtainen ja osuva. Arvokas vanhuus aina. Eläkkeelle jäämisen jälkeen 65-vuotiaalla suomalaisella on edessään usein yli 30 vuoden tulevaisuus. Ei siis missään nimessä ole yhden tekevää, millaiseksi tämä elämän viimeinen kolmannes muodostuu. Iäkkäillä ihmisillä pitää olla iästä ja toimintakyvystä riippumatta mahdollisuus elää omanlaistansa hyvää elämää omissa yhteisöissään. Hyvän elämänlaadun turvaaminen ei ole pelkästään arjen selviytymisestä ja terveydestä huolehtimista. Pelkkä hoidon ja huolenpidon tarpeen arviointi ja siihen vastaaminen ei riitä. Kyse on laajasti hyvän elämän edistämisestä, arvokkaasta elämästä. Haluan nostaa omassa puheenvuorossani esille kaksi sellaista tekijää, joilla on suuri merkitys iäkkäiden ihmisten arvokkaan elämän toteutumisessa ja joita itse pidän hyvin tärkeinä. Ensinnäkin iäkkäiden ihmisten osallisuus yhteiskunnassa ja omissa asioissaan. Ja toiseksi nyt paljon esillä oleva ja tänään täälläkin jo useampaan otteeseen mainittu yksinäisyyden ja yhteisöllisyyden aihepiiri. Osallisuus on koko yhteiskunnan asia. Se koskee meitä kaikkia vauvasta vaariin ja murkusta mummaan.
Kaikilla tulee olla mahdollisuus vaikuttaa yhteisönsä asioihin omien voimavarojen mukaisesti. Vaikka varmasti olemme yhtä mieltä siitä, että näin tulee olla, ei osallisuuden toteutuminen kuitenkaan ole ollut itsestään selvää. Sen vuoksi reilu vuosi sitten voimaan tulleessa vanhuspalvelulaissa ikäihmisten osallisuus on nostettu keskiöön. Lain yhtenä keskeisenä tarkoituksena on parantaa ikääntyneen väestön mahdollisuutta osallistua heitä koskevien päätösten valmisteluun ja palveluiden kehittämiseen kunnassa. Tarkoituksena on niin ikään turvata laadukkaiden sosiaali- ja terveyspalveluiden saanti ja mahdollisuus vaikuttaa näiden palveluiden sisältöön ja päättää myös niitä koskevista valinnoista. Vielä meillä riittää tehtävää. Viimeksi tällä viikolla sain palautetta aiheesta, kun eräs iäkäs rouva kertoi minulle, että hänen kunnassaan oli päätetty sulkea ikäihmisten suosiossa ollut uima-allas. Päätös tästä asiasta oli tehty tammikuussa, mutta käyttäjille asiasta oli ilmoitettu lapulla tuon paikan ovessa elokuussa. Ihan ei mennyt vanhuspalvelulain hengen mukaisesti. Lain tueksi tehdyssä laatusuosituksessa korostetaan myös, että osallisuus ei koske vain niitä iäkkäitä ihmisiä, jotka itsenäisesti voivat huolehtia osallistumisestaan. Osallisuus pitää turvata myös niille, joiden toimintakyky on heikentynyt ja jotka ovat asiakkaina erilaisissa palveluissa. Hyvinvoivat seniorikansalaiset ovat merkittävä voimavara koko suomalaiselle yhteiskunnalle. Heillä on mahdollisuus antaa tukeaan ja jakaa elämänkokemustaan nuoremmille sukupolville. Monen ikäiseni perheellisen arjesta, mukaan lukien omasta arjestani, ei tulisi yhtään mitään ilman isovanhempien apua. Lisäksi monet ikäihmiset voivat olla apuna itseään heikkokuntoisemmille ikätovereille. He voivat pitää ikääntyneen väestön ääntä kuuluvilla esimerkiksi osallistumalla nyt lakisääteisiksi tulleiden vanhusneuvostojen toimintaan. Vanhuspalvelulaki edellyttää, että vanhusneuvostot otetaan mukaan kunnan toiminnan suunnitteluun, valmisteluun ja seurantaan kaikissa ikääntynyttä väestöä koskevissa asioissa. Me ihmiset olemme erilaisia myös tässä asiassa. Kaikki eivät ole aiemmassakaan elämässään olleet yhteiskunnallisesti aktiivisia, eivätkä iäkkäinäkään halua osallistua esimerkiksi vanhusneuvostojen tai asiakasraatien toimintaan. Jokaisella tuleekin olla oikeus osallistua itselleen sopivalla tavalla. Sen sijaan suurin osa meistä varmasti haluaa olla mukana omia palveluitaan ja hoitoaan koskevissa ratkaisuissa. Myös tämän toteutuminen on varmistettu uudessa lainsäädännössämme. Sekä palvelutarpeen arviointi että arvioinnin perusteella tehtävä palvelusuunnitelma tulee tehdä yhdessä asiakkaan kanssa, häntä ja hänen toiveitaan kuunnellen ja kunnioittain. Hyvät kuulijat, suurin osa iäkkäistä asuu tahtonsa mukaan omassa kodissaan, jonka he ovat valinneet vanhuutensa ajan asunnoksi. Tälläkin hetkellä yli 90% yli 75-vuotiaista asuu kotona. Vanhuspalvelulain mukaan pitkäaikainen hoito ja huolenpito pitää järjestää ensisijaisesti kotona tai muussa kodinomaisessa asuinympäristössä. Kotihoito olisi hyvä toteuttaa omaishoidon tuen avulla aina silloin, kun iäkkäällä henkilöllä on omaishoitajaksi halukas ja kykenevä omainen tai läheinen, ja kun järjestely on myös iäkkään henkilön oman toivomuksen mukainen. Asia on kirjattu vanhuspalvelulain perusteluihin. Toivomme voivamme viettää elämäämme mahdollisimman pitkään toimintakykyisinä omassa kodissamme, mutta entä sitten, kun jäämme sinne ehkä yksin? Entä kun voimat heikkenevät niin, että enää ei jaksa käydä tapaamassa ystäviä, eikä välttämättä järjestöissä, liikkumassa tai kulttuuriharrastuksissa? Entä kun tunnemme itsemme yksinäisiksi, turvattomiksi tai ahdistuneiksi omassa kodissamme?
Koska arvokkaan elämän näkökulmasta vastauksena ei voi olla pitkäaikainen hoito laitoksessa, olemme sosiaali- ja terveysministeriössä tukemassa kuntia erilaisten välimuotoisten palveluiden kehittämisessä. Meidän pitää tuoda ihmisten lähelle esimerkiksi monimuotoista päivätoimintaa tai yhteisöllistä asumista erilaisissa muodoissaan. Myös omaishoitoa tulee kehittää. Nyt meidän onkin otettava ikääntyneet itsensä mukaan ideoimaan, suunnittelemaan ja kehittämään juuri heille sopivia palvelumuotoja, jotka auttavat heitä elämään arvokasta arkea. He ja te olette itse oman elämäntilanteenne parhaita asiantuntijoita. Hyvät ystävät, vanhuspalvelulaki on ollut voimassa reilun vuoden. Toimeenpanossa on oltu hyvin aktiivisia, sitä on tuettu monin eri keinoin. Viime syksynä järjestimme kattavan aluekierroksen ja eri medioita on hyödynnetty asian tiedottamista varten. Toimeenpanon tueksi on tuotettu myös materiaalia ja tätä lakia, joka on historiallinen laki, sitä seurataan myös historiallisen tarkasti. Tätä seurantaa sosiaali- ja terveysministeriön toimeksiannosta tekee Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Keväällä 2013 tehtiin laajat kyselyt kuntiin, kuntayhtymiin sekä kotihoidon ja ympärivuorokautisen hoidon yksikköihin tilanteesta ennen lain voimaantuloa. Kyselyiden tulosten perusteella selvisi, että kunnissa oli jo tuolloin aloitettu toimintoja, jotka ovat tämän lain hengen mukaisia. Voitiin todeta, että pääosin kunnilla on ollut hyvät valmiudet lain toimeenpanoon. Vastaava kysely on tehty tämän vuoden syyskuun lopussa ja tulokset ovat käytettävissä marraskuussa, jolloin saamme tietää toimeenpanon tämänhetkisen tilanteen. Kehittämisen varaa toki vielä on. Vaikka kunnat ovat vähitellen muuttaneet palvelurakenteitaan laitoshoitoa vähentäen, on muutos ollut varsin maltillista. Palvelurakenne on paikkapaikoin edelleen kovin laitosvaltainen, sillä ympärivuorokautinen hoito ei Suomessa ole juurikaan vähentynyt 2000-luvulla. Ja tässä me olemme esimerkiksi muita Pohjoismaita jäljessä. Sosiaali- ja terveysministeriö on ohjeistuksessaan korostanut iäkkään ihmisen oikeutta kodikkaaseen asuinympäristöön ja hyvään arkeen silloinkin, kun hänen toimintakykynsä ja terveydentilansa edellyttävät hoitoa ympäri vuorokauden. Laitoshoitoon pitäisi päätyä vain siinä tapauksessa, että siihen on lääketieteelliset perusteet tai että turvallista hoitoa ei voida muutoin järjestää. Haluan tässäkin yhteydessä korjata sen virheellisen käsityksen, joka näistä tavoitteista jossakin julkisuudessa on paikkapaikoin edelleen esitetty, että olisimme muuttamassa palvelurakennetta niin, että iäkäs ihminen ei enää saisi apua silloin, kun hän sitä tarvitsee. Tästä ei suinkaan ole kysymys. Mutta kyllä meidän on uskallettava myös kysyä, onko terveyskeskuksen vuodeosasto kenenkään koti. Mielestäni ei. Sosiaali- ja terveysministeriössä on meneillään myös rakennepoliittiseen ohjelmaan liittyen vanhuspalvelulain muutos, jolla edelleen korostetaan avopalveluiden ensisijaisuutta. Jatkossa vahvistetaan velvollisuutta selvittää muut vaihtoehdot arvokkaan elämän turvaamiseksi. Kuten edellä todettiin, tämä tarkoittaa samalla vahvaa ohjausta avopalveluiden ja välimuotoisten palveluiden kehittämiseksi. On meneillään myös toinen merkittävä uudistus, joka tarjoaa valtavasti mahdollisuuksia yhdenvertaisten vanhuspalveluiden toteuttamiseen, ja se on valmistelussa oleva sote-uudistus. Tämä uudistus on tärkeä myös iäkkäiden palveluiden kannalta, koska se yhdistää rahoituksen ja johdon saman katon alle. Ja tuon saman katon alle kaikki sosiaali- ja terveydenhuollon toiminnot peruspalveluista erityispalveluihin. Se mahdollistaa yhtenäiset palvelukokonaisuudet ja vähentää nykyisen järjestelmämme pirstaleisuutta.
Jokaisella kansalaisella tulee olla tiedossa, mistä apua saa silloin, kun apua tarvitsee. Mielestäni ei ole asiakkaan tai potilaan asia juosta luukulta toiselle kysymässä, täältäkö saan apua. Aivan liikaa tässä tehtävässä saan edelleenkin palautetta siitä, että kukaan ei ota kokonaisvaltaista otetta ihmisen asiasta. Ja tämä meidän on saatava muutetuksi. Se on paitsi inhimillisesti oikein, se on myös taloudellisesti järkevää. Nämä rakenteet eivät itsessään takaa uudistuksen onnistumista. Ne luovat vain raamit. Toiminta meidän kaikkien yhdessä pitää luoda sellaiseksi, että se turvaa arvokkaan elämän edellytykset vuosikymmeniksi eteenpäin. Tämä on koko yhteiskunnan ja meidän kaikkien yhteinen etu. Hyvät juhlavieraat, väestön ikääntymisestä kuulee usein puhuttavan ongelmana. Se ei ole ongelma, vaan väestön ikääntyminen on suomalaisen hyvinvointiyhteiskunnan suurin saavutus. Olemme saaneet sen aikaan kehittämällä yhteiskuntaamme määrätietoisesti niin, että se on mahdollistanut elämän entistä iäkkäämmäksi, entistä toimintakykyisempänä ja aktiivisempana. Kyse on nyt siitä, osaammeko yhteiskuntana kääntää tämän uuden tilanteen voimavaraksi. Kyse on myös siitä, kykenemmekö ymmärtämään, että jokainen meistä ikääntyy ja kaikki ansaitsevat inhimillisen ja arvokkaan kohtelun myös vanhana ja heikkona. Siteerasin aluksi tuntematonta runoilijaa. Hän päättää runonsa koskettavasti näin. Välittäkää minusta, antakaa rakkautta, koskettakaa hellästi. Kello hidastaa, eräänä päivänä se pysähtyy kokonaan, mutta siihen on vielä aikaa. Antakaa minulle arvokas vanhuus. Hyvät ystävät, hyvät juhlavieraat, haluan toivottaa valtioneuvoston puolesta teille kaikille hienoa vanhusten viikkoa. Osallistutaan nyt kaikkiin viikon tarjoamiin monipuolisiin tapahtumiin ja nostetaan yhdessä esiin ikääntyminen myönteisenä asiana, valtavana elämän kokemuksen ja osaamisen varantona, jossa meillä on vielä paljon käytettävää. Kiitos.